syöttänyt mulle, mä olin ihan vapaana. Mitä ne nyt siellä säätää? Ehkä noita olisi pitänyt laittaa samaan joukkueeseen. Hei, come on, älkää viittikö, kyllä pojat vielä parantaa. Sä voisit puolustaa välillä. Mitä jos sä pitäis vaan turpaas kiinni ja keskittyis omaan peliin? No kannattaaks tänne nyt enää edes jäädä? No hei, sun ainakin kannattaa. Eiks tää se sama kondi, joka auttoi sua siinä kameraliikkeen löydännässä? Hei, miten pelin kävi? Sampo ja Niko pääs finaaliin. Tosin niukin naukin. No mut hyvä. Kuulit sä, Heidi? Varsinkin kun niitä tehtailee noin hyvännäköinen kundi. Siellä on edessä kova matsi, jos toi suomalaispari voittaa. Ne ei oo kauhean hyvin puolustaa. Ne korvaa sen tarkkuudessa. Toi Viitamäki iskee melkein joka pallon sisään. No niin, hän iske minä. Tää homma on ihan selvästi meidän. Kunhan toi Sampo vaan ei sössi mun tekemisiä hoitaa omas. Kuule, keskity sinä vaan saamaan ne pallot pussiin. Hei, jätkät, koittakaa kehittää vähän yhteishenkeä. Jos haluatte voittaa, siellä on jaossa hyvät palkintorahat. Nimenomaan. Mulle ainakin kelpais. Miten olis sitten ilta voittajaseuras Vilnan komeimmas raflas? Ei mikään huono idea. No niin, pojat, ootteko te valmiit? Kentälle sitten. Kova tsemppi päälle. Hei! Niko, näytä niille. No niin, hoidetaan homma kotiin. Iltasuunnitelmatkin on valmiit palkintorahoja lukuun ottamatta. Rauhassa, Niko! Pela loppuun asti! Hyvä, Niko! Hyvä, pojat! Päästiin tasoihin! Woo! Onks sun sihti hukassa vai mitä sä teet? Kuule, voisit itse puolustaa vähän paremmin. Viitamäki on koko ajan ihan papaan. Jos sä vaan hoidat puolustuksen ja syötät mulle, niin mä teen korit, okei? Okay? No niin, nassut kiinni. Siellä viimeinen hyökkäys. Voitto on yhdestä pisteestä, yhdestä korista kiinni. Te pystytte siihen. Me hiotti jo taktiikka Sampolla. Voit alkaa miettiä, mitä haluat illalliseksi. Ehkä teidän pitäisi voittaa se peli eka. Niin just. Sampo, syötä, Niko on vapaana! Tehkää kori! Tehkää kori! Tehkää kori! Tehkää kori! Miks et sä syöttänyt mulle? Mä yritin kolmosta. Meille olisi riittänyt yksi kahden pisteen kori, jonka mä olisin tehnyt. Kiitti vaan, luusari. Mä vielä kiittää Dariusta turnauksen järjestämisestä. Osaat tehdä te hotellille. Joo. Vähänkö olis säälittävää seistä tuolla? No mut hei, te tulitte kuitenkin tokaks. No ihan sama. Mikä ihmeen urheilija sä oot, jos et kestä tappia? Mitä sä ite yritit koriin niin vaikeasta paikasta? No mä oon ennenkin heittänyt sisään sen. Mennäänkö hotellille? Kyllä muakin ottaa toi tappio päähän. No ei siltä vaikuta, kun virnuilet kätelleen siis voittajia. No eiks toi nyt oo aika kohtuutonta? Musta tuntuu oikeesti, että Sampo yritti parhaansa. Kiitos vaan tuesta. Hei, älä välitä. Toi on just tommonen perusjätkä. Mikä toi joillaan niin iso ego, ettei sitä takapakkia? On helpo pysytellä vaan muita. Mut kun ei Niko oikeesti tollanen. Tosi tilanteessa oikea luonne voi tulla esiin. Thank you.
No, älä nyt. Kyllä se vielä jostain putkahtaa. Ei tää niin iso kaupunki ole. Kuka se? No älä viitti. Mä näin, miten sä tsekkailit sitä viitamäkeä. No näit kuule harhoja. Ai niinkö? No, ainakin mä sitten näin, miten se katto sua. Kattaaks se susti silleen? En mitään rauhoittu, mulla on Joonatan. No mut hei, et sä oo kuullut, että ne jutut, mitkä tapahtuu ulkomailla, niin ei niitä kukaan laske enää Suomessa. Ja Joonatan ansaitsis kyllä pienen näpäytyksen. Eikö se oo vieläkään soittanut sulle? No ei oo kuulunut, ei. Se varmaan ottaa, että mä soitan sille ja yritän sopia, mut ottakoon ihan rauhassa, mä oon niin pänniissä sen meininki. Jätkät on just tollasia. Ja mikä se Nikonkin temppu oli tänään? Niin, no mä kyllä tajun Nikoa. Hopea aina häviö. No joo, mut siinä vaiheessa kun lähdetään pelaamaan, niin pitäisi ymmärtää, ettei välttämättä aina voita. Ja se olisi saanut syyttää Sampoa siitä. Sampo oli kyllä aika tyytyväisen näköinen, kun sua harmitti sen Nikon kiukuttelu. Enpä ihmettelis, vaikka se olisi heittänyt tahalteen sen korin ohi. Miksi se tekisi mitään sellaista? Hei Peppi, haloo. Sä muka huomaa. Sampo on ihan hiilen siitä, että sulle Nikon antaa sitä juttua. Mut kyllähän se nyt tietää, ettei mulla mitään tunteita sitä kohtaa. Ai tietää vai? No ei ihan siltä näyttänyt. Ui! Haluatteko sinne lisää juotavaa? Ei kiitos. Mä käyn vaikkiin vessassa. Onks Koris kukko käynyt kiukuttelemassa? Oot sä mustasukkainen Nikosta? Mitä? Sano suoraan, jos sua häiritsee mun ja Nikon juttu. Näyttäisit itekin, mikä se pelleistä kiitestään. Sampo, sun ja mun välille ei tuu mitään. Ikinä. Turha edes kuvitella. Mut mä haluankin olla sun kanssa vaan kaveri. No mut jätä sit Niko rauhaa. No sehän tässä räyhää, en mä. Mut kun sä oot koko ajan ärsyttämässä sitä, tai sit heittää sen koripallonkin ohi ihan tahallaan, eiks niin? Niko, Niko ja Niko. Joku päivä se vielä tajut, ettei se sun arvoinen. Korvaukseks menetetys tilallisesta. Kiitos. Istu alas. Eikö sun sattunut? No ei. Anteeks, kun mä tälleen sekoilen. Ei se mitään. Mä oon tottunut nostelemaan mun jalkoini juurella kovinaisen. No joo, on jätkällä pokkaa. Sä et oo nähnyt vielä mitään. Kauhein. Oikeanne. Viitamäen. Se on siis toinen niistä kundeista, jotka voitti sen koristurnauksen.